No niin, muodista taas kaikille, eli Sampo täällä ja jatketaan on Phoenix Wright Ace Attorneyin läpipeluuta eteenpäin. Ja edeltävässä jaksossa Finger Snap, jos te kuulit vedä sen. Joo, sillä ei ole mitään väliä. Niin, me onnistuttiin vapauttamaan Maija vankilasta ja sovittiin tämmönen sopimus/diili/sopimus Lotan kanssa siitä, että meidän pitää löytää hänelle tietoa tuosta Gordy-hirviöstä, niin hän antaa vastineeksi meille jotain tietoa ja muistaakseni se oli Von Karmasta, siis Manfred Von Karmasta tietenkin. Mutta mä en ole niinku ihan 100% varma, mutta meillä ei oikein mitään niinku johtolankojakaan, joten edetään tämän juonen mukaan vaan tähän alkuun. Ja puhutaan sitten Larrylle, kun hän kerran ilmestyi tänne paikalle ja voitaisiin selvitellä samalla, että miksi toi iso Steel Samurai -patsas on tuolla takana. Mut puhutaan aika niinku Edgeworthista. Yo Nick! Minun tukkani on helvetin peikikäs. Niin kuin hampaani. No eikö, mutta mitä tapahtui Edgeworthin kanssa? No me päästiin ensimmäinen päivä oikeudenkäynnissä läpi. Ja en tiedä miten hyviä meidän mahdollisuudet on tästä eteenpäin kuitenkaan. Prospects tarkoittaa myös niinku ehdokkaita, jos puhutaan jostain lätkästä. Silleen esimerkiksi se varataan tuohon seuraan. Ja okei, nyt mä en ole puhumaan siitä, koska se ei tarkoita varmaan tässä tapauksessa sitä kuitenkaan. Hei Larry, tiedätkö sinä Edgeworthin syvimmän salaisuuden? Hän pelkää maanjäristyksiä. Hienoa Maija, näin just toimitaan kavereiden kesken. Eli siis tosiaan neuvo teillekin, että jos teillä on kavereita, jolla on tuollaisia syviä pimeyttä salaisuuksia, niin kertokaahan ne salaisuudet kaikille. Älkää ihmeessä tehkö sitä, älkääkö varsinkaan sanoko, että mä ehdotin sitä, please. Okei, mitä helvettiä. Tuo on outoa kyllä. En muista, että hän olisi koskaan ollut tuollainen koulussa. Ihanko oikeasti? Aikuisten oikeasti. No, me oltiin niinku samassa luokassa noin vuoden ajan. Hän vaihtoi koulua aika nopeasti. Vaihtoi. Tai niinku siirrettiin. Koska muuten se olisi niinku traded schools. Transferred on varmaan niinku, että just vaihtoi. Ja se oli sen DLC-incidentin aikaan, eli silloin Edgeworth koki varsinaisen muodonmuutoksen, tai näin muodonmuutoksen, mut muutoksen. Sillä, että hän oli aiemmin niinku suuntautumassa tohon Defense Attorneyin puolelle, niin puolustaa lakimiehen puolelle, mutta että hänestä olisi tullut sellainen, mutta hänestä tulikin syyttäjä ja alkoi sitten pelkäämään noita maaneristyksiäkin, mutta ei nyt puhuta siitä kuitenkaan, se aihe on vielä niin hämärän peitossa ja siitä huvittaisi saada kyllä lisää tietoa, mutta keskitytään nyku olennaiseen nyt ja hei Larry, mikäs on tuo helvetin iso juttu, tai what was that? Joo, eli toi big guy, niinku Larry Batsi sanoo. Eli minulla on ollut tuo noin kuukauden ajan ja se on siis tosiaan toi Steel Samurai -patsas. Se on iso hitti lasten kanssa. Ai koska se on niin iso kokoinen? Ei vaan miksi se ei ollut täällä eilen sitten, jos se oli niin iso hitti lasten kanssa, että joo. Toi kompressori oli paskana. Mikä vitun kompressori? Se on tuo pieni härpäke tuolla mun hotdog paikan lähellä. Hotdog kojun. Ja sillä minä pistin ennen niinku ilmaa Steel Samurain sisälle. Mutta se meni rikki vähän aikaa sitten, joten lähetin sen Marco Reparsille korjattavaksi. Eikö siis niinku korjattavaksi. Se on niinku Marco Reparsikin toi tähän videoon. Minä luulen, että sinä inflatoit, penetroit, eikö siis mitä vittua? Miksi mun piti sanoa toi? Pistit niinku ilmaa siihen itse. Eli täytit sen ilmalla itse. Okei, eli toi on semmonen ilmatäytteinen Steel Samurai hommeli, figuuri. Mä kun luulin, että toi oli niinku ihan raudasta tehty. Tossa on niinku semmonen iso ilmapallo. Eksaminoidaan vaikka tämä. Mä en muista tehtiinkö sitä viime jaksossa, mutta eikös toi Steel Samurai vaikuta vähän mä sekoilen taas puheessani niin kun poissa paikoiltaan, tai siis se on niin iso. Se on varmasti hyvää mainostusta. Ja Maija ei tykkää siitä! Jokin tässä Steel Samuraissa ei vain toimi minun mielestäni. No mikä vittu se on sitten?
Se näyttää ihan hyvin tehdulta ainakin mieluummin minun mielestäni. Olet vieläkin ihan noobi, etkö se olekin Dick, eikö siis Nick? Ihan oikeasti. Oikeat kunnon siurs, niin kuin Code ja minä, emme putoa tällaisiin systeemeihin. Eli, mikä tossa on muka vikana? Nyt mua muuten alkoi niinku vähän kiinnostaa tää. Mikä tässä on vikana? Ehkä tää viuhka? Ei, nyt tulee tätä samaa puhetta koko ajan. Pälä. Mun mielestä, mä en näe tossa mitään eroa oikein. Eksaminoidaan vielä tämä teletappeni sarvi tässä. Eiku, oho. No clues here. Onks tää muuten tää kompressorisysteemi? Voitais eksaminoida se. Vielä. Eiku mitä vi... Hei! Eksaminoiks mä pukkasin tästä jo samuraita nyt? No, onks tää niinku tarpeeks kauan poissa siitä? On näköjään. Mikäs tää masiina on? Ei siis... kone. Tuo on se kompressori, no ei ihan. Täytin sillä ennen tuota ilmapalloa. Tällä ilmalla ja... siistiä. Siististi cool. Mutta sain sen ennen eilen korjattua. Ja minkälainen veto sekin oli. Jaa. Mitäshän helvettiä meidän pitäisi tehdä? Mennään tonne Boat Rental Shopille, että olisikohan täällä niinku... mitään outoa nyt, kun meillä on Maija mukana. Viimeksi me oltiin täällä ilman Maijaa ja... täällä on aina niin hiljaista. No totta maar. Entä jos tuo on suljettu ikuisiksi ajoiksi tai... niin... voihan se olla, kun täällä on niin hiljaista, mutta kun toi murha tapahtui äsken ja kaikkea, niin... se on vaan niinku... tai ne on varmaan vaan lumalla. Ennen kuin tota, it blows over. Mitä se tarkoittaa sillä? Iso paha susi puhaltaa sen nurin. Joo, mitä hittoa. Eli täällä ei tapahdu vieläkään mitään. Siirrytään sitten vaikka tänne Gore Lake Woodsiin. Täällä missä Lotan kamera on ja... tota... itse Lotta, potta rottaa! Terve kaikille! Löysittekö mitään tietoa Gordista? No me ollaan etsitty noin 5 minuuttia, tai mä en edes tiedä kauanko tätä videota on kulunut, voitaisiin sitä itse asiassa katsoa se asia. 7 minuuttia, no close enough. Jatkakaa liikkuvista. Täällä tulee kylmä iltaisin. Täällä Suomessa on ihan tarpeeksi kylmä iltaisin talviaikaan. Minun pitää niistää tässä. Ei, älä tee sitä. No mä niinku arvasinkin, että toi tapahtuis. Kerroin sinulle, että sinä et saisi aivastaa. Mitä hittoo? See, I said the camera to respond to things a little softer than a bang. Miksi sinä niin teit? Eli toi pisti sen niinku vastaamaan vähän hiljaisemmille äänille. Eli se näköjään... ottaisi kuvan myös, jos mun Karma tekisi tämmöisen fingersnapin. Tämä en osaa niinku yhtä taitavasti kuin hän, kuten varmaan videon alusta ehkä huomasitte vai... Joo, eli tosiaan toi pieni hiljaisuushommeli ja videon keskeytys johtui siitä, että mun koira tuli tähän anomaan ruokaa. Joten tota jatketaan vaan eteenpäin. Kun mä annoin sille vähän makkaraa nyt, mutta... Nick, maksa tälle rouvalle. Sob, meiltä lähtee rahaa niin turhasti. What happened? Opin jotakin tämän päivässä oikeudenkäynnissä. Siitä voin olla takuu varma. Tollainen todistaminen on ihan oikeaa, eikö siis niinku totista puuhaa. Ai jaa! Minä en kuule tiennyt sitä. Ihan leikillä ja läpällähän sinne mennään todistamaan. Siksi minä päätin, että minä en enää puhu tästä keissistä yhtään. Se on ihan loistava juttu. Etkö sanonut, että sinulla on jotain informaatiota, tietoa tuosta keissistä? Kerro ainakin se meille. Meillä oli diili, perkelee. Minä vaihan sen.
niin kuin Dirt on Gordy, eli siis jotain niin kuin Gordin sitä, että me saadaan tietoa Gordista. Eli pitää diilinsä, toisin sanoen. Mitä sinä aiot tehdä, jos Gordy ei ole olemassa? No sitten, minä en enää ole tämmöinen tutkiva valokuvaaja. Ootko tosissas? Kaiken jälkeen, niin minulla on vain yksi valokuva minun nimessäni tähän asti. Ja ihan alussa kannattaakin lopettaa jo. Oliko se hyväkin? Se oli Joofu! Toi kuulostaa joltain piirtelön ja paskan sekoitukselta. Mun mielestä. Mikä vittu se on? Ihan sama. Mä haluaisin tietää. Ja sen voi tehdä uraa tällä valokuvaamisella, niin sitten se on siinä. Menen takaisin kouluun. No, mennään ihmeessä sinne. Takaisin. Ellet voi selittää meille, mikä Joofu on. No mut joo. Kuten mä sanoin, niin mä haluan tietää. Niin eipä sillä se suurempaa väliä. Mitäsköhän hiivattia meidän pitäisi tehdä? Eksaminoidaan paikkoja. Se voisi olla jotain. Varastetaan Lutan auto. Hän ei pidä kovin hyvää huolta hänen SUV:stään. Siellä on kaikenlaista paskaa sen päällä. En voi uskoa, että kukaan ajaisi autonsa tänne saakka. Paitsi tuollainen pummi kuin Lotto. Mitäs tämä sitten on? Siellä on ruokaa ja vähän lehtiä. Ja vaatii kovaa ihoa kämppiäkseen täällä, kun täällä on muka niin kylmä. En mä nyt edes usko. No jenkit, ei tiedä mikä oikea kylmyys on. Tulkaa tänne pohjoiseen vaan. Pohdiskelin vain, että ovatko camping pots ja pants made of aluminium. Eiku niin, tästähän me puhuttiin jo silloinkin. Viimeksi, kun me oltiin täällä. Mä ihmettelin jonkin, että nämä puheet näyttää niinku aika samanlaisilta. Mut tää kamera ainakin on vähän updateattu, eli se on... Se niinku tunnistaa vähän herkemmin nyt. Eli tällaisten pienten äänen kohdalla, niin toi ottaa nyt kuvia. Ja kokeillaan. Kusetusta! Se ei ota mitään kuvia perkele tästä, no joo. En mä nyt noin tyhmä oo. Se kuuluu tohon peliin sisään, koska minulla on mikki kiinnitettynä koneeseen. Mitä mäkin ajattelen, ai helvetti sentään. Joo. Siirrytään tänne takas. Ja Larryn ilme on näköjään muuttunut. Onko hänellä jotain muita puheenaiheita? Mä en tiedä, mitä meidän pitäisi tehdä oikeastaan. Maija sanoi, että tässä on jotakin outoa tässä samurai-jävässä. Aha, vieläkin tää samaa paskaa. Ehkä mä en enää eksaminoi tuota. Voitais oikeastaan niinku liikkua taas paikasta toiseen ja katsoa, että johtaako se mihinkään tuloksiin. Mä uskon, että olisi niinku hyvä mennä tänne kriminaali Affair Step, niin tähän poliisiasemalle vissiin takaisin. Ja katsoa, että joo, kyllähän siellä se purkkakenkä taas löytyy. Törvy kamu. What's up? Näytät vähän out of sorts. Odota. Etkö tehnyt jotain asiaa, mikä voisi haitata? Era Edgeworthin keissiä taas. Miten niin taas? Niin, lausehan tuli ihan sopivasti tosta. No, ihan vitun sama. Ota paikka, istu alas kamu. I'm here for you if you need anything besides money that is. Ajaha. No entäs minä haluan 5 euroa. No eihän tuolla varmaan euroja olekaan, mutta niin. Mitäs tutkimukset edistyvät? Se ei oikeastaan edisty ollenkaan. Meillä on toinen tapaaminen tulossa. Meidän pitäisi puhua herra Edgeworthin motiivista. Hänen motiivistaan? Katsos. Herra Edgeworthin isä kuoli tuossa Dia 6 incidentissä. Niin kuin me muistetaankin. Ja se kaveri, joka sai sen niinku yksinäisen, yksinäisen, sen ainoan epäilyn niinku osoitettua syyttömäksi, niin oli uhri tässä tapauksessa, Robert Hammond, niin niinkin me saatiin tietää. Hän oli yksinäinen, joo.
Mitä se helvettiä mäkin niinku, joo, okei, nyt vois lopettaa. Eli sen takia Edgeworth ampui hänet. Edgeworth ei ikinä puhu menneisyydestään, eli tästä tota voi tulla aikamoinen dilemma meillä, jos me halutaan saada yhtään mitään selville, mutta niin puhutaan Gordista Gumshawkin kanssa, koska meidän pitäisi saada sitä tietoa Lotalta. Tiedätkö sinä Gordin? Tuo hirviö siellä Gord Lakeissa? No en tunne häntä henkilökohtaisesti. No sitähän me oletettiin tässä koko ajan. Mitä vittu? No. No me mennään etsimään hänet. Mitä? Oletko sinä poissa järjiltäsi? Hiik! Siis, oletko menossa hirviöjahtiin vai mitä? Miksi ette tehnyt joku jotain kyselyä minulle sitten? Joo, no tää kyllä kuulostaa aikamoisen hölmöltä, mutta nyt vissi, joo, me kerrottiin toi diili nyt Gumshawlle ja mites hän reagoi siihen. Toivottavasti jotakin hyvin. Minä näen, Kamu. Anteeksi, että huusin sinulle. Se oli kyllä niin pelottavaa. Okei. Minä, etsivä Gumshaw, autan sinua Gordin etsimisessä. Yes! Aivan mahtavaa. Tää varmasti onnistuu nyt. Lainaan sinulle salaisia aseitamme todisteiden löytämiseksi. Salaisia aseita? Mitä ne on? Satuttaa minkä tahansa näistä sinä haluat. Okei, okay. Eli siis näytäs vaan mitä aseita sulla on. Otetaan minigun. Tai lasers-pistooli, vai mikä tässä on? Introducing secret weapon number one, missile! Eli missiili, ohjus. Hiisa. Sitä mä. Eli se ei olekaan niinku mikään ohjus, vaan se on K9 police dog, eli siis niinku koira. Missile, missile. Tänne poika. Muff. Ja just kun koira tuli taas niinku pyytämään ruokaa tän jakson jossain keskikohdalla tai en mä sit tiedä, niin sitten putkahtaakin tommonen haueli auttamaan meitä. Onkohan se hyvää karvaa? No en tiedä. Söpö koira. No onhan se aika söpö itse asiassa. Puff! No kyllähän tää ihan helposti vois auttaa meitä löytämään tuo Gordy Fishing Pole. Tollako meidän pitäisi saada tuo iso hirviö pyydystettyä? Mitä helvetti? Ei saatana, siis me otetaan kyllä koira. Ei me tarvita mitään onkea. Sillä on enemmänkin aseita. Mä luulin, että oli vaan valinnanvaraa kahdesta. A metal detector, eli niinku tääkin voisi olla aika kätevä, mutta jos me etsitään hirviötä, niin tää ei oo kovin kätevä, mutta toisissa tapauksissa niin me ehkä voidaan tarvita tota myöhemmin. Toi jotenkin vaikuttaa semmoselta esineeltä, jonka voisi tarvita sitten myöhemmin, ja tässä vaiheessa niin me otetaan ohjus, eli missile. Voimmeko lainata missileä? Kutsutaanko hän niinku suomeksi? Niinku ihan missile. Kutsutaanko häntä missileksi vai ohjukseksi? Kommentoikaahan siitä. Mä tykkään kutsua virallisella nimellä yleensä. Eli sanotaan tässä jaksossa ainakin missile. Hän on niin söpö. Oh boy. Lainattiin missile. Okei. Okay. Eli me saatiin haueli käyttöömme, joka on oikeastaan siistiä. Ja nyt me voitais mennä takas tänne järveen tutkiskelemaan, että löytääkö missiili yhtään mitään. Mennään vaikka aluksi tähän rantaan. No täällä tapahtuu hirveitä. Missile on käyttäytynyt oudosti. Miso, alright. Tuo pieni creature of yours. Se on kyllä koira. Eikä mikään creature. Tää on otus. Oho! Ännättää hampaansa Larrylle. Eli, mitä? Missile! Mitäs helvettiä? Kannibaali!
Se syö samurai-koiria. Kannibaali. Siis lueeko Larry oikeasti, että noi on koiria? Ellei sitten ole koiria. No, toivottavasti lähti nälkä tolla. Sorry! En maksa laskujani, Nick! Me oltiin aika dick tolle jäbälle. Joo, mitä ittoa. Uskon, että olisi oikeastaan hyvä aika lopettaa tää jakso tähän ja seuraavassa jaksossa jatketaan missilellä eteenpäin tutkimista. Vaikuttaa oikeastaan aika hyvältäkin, että me saatiin tää koira meidän mukaamme. Koska no, mä tykkään koirista ja niillä on hyvä hajuaisti. Joten se olisi morjees!